Eräänä erityisen kauniina perjantai-aamuna mestari etsivä Nikke Knatterton lähtee pienelle kuntokävelylle. Isku leukaan eteen ja taaksepäin, hieman karatea. Ja irrotteluna hyppy käsiseisontaan. Silloin Nikke huomaa jotakin. Johtopäätös. Tuossa makaa valokuvamalli Molly Moll. Knattertonilla on ilmiömäinen hahmomuisti. Hän tuntee Mollin heti, vaikka oli nähnyt tämän kääntöpuolen vain kerran, monta kuukautta sitten selatessaan miesten lehteä parturissa. Niken aivosolut alkavat heti toimia. Tukassa on hiven vihreätä väriä ja takaraivossa on kuhmu. Johtopäätös. Isku on tullut sivulta päin 90 asteen kulmassa 35 kilometrin tuntinopeudella liikkuvasta autosta ja lyöntiase on vihreäksi maalattu saksalainen tammen runko. Knattertonin yliterävä katse havaitsee sellaistakin, mitä maallikon silmä ei huomaa. Onpas sormenjälkikokoelma, kassakaappi, teon peukalo ja etusormi. Samoin jalokivijupen ja kissamaksin koko käsi. Tutkittuaan sormenjäljet Nikke ryhtyy elvyttämään Mollia. Kun Molly alkaa osoittaa elonmerkkejä, Nikke huomaa taas jotakin. Johtopäätös. Tuolla makaa nilkkuhuuko. Mistä Nikke tuntee tämän veijarin? Oikean kengän pohja on enemmän rikki. Johtopäätös. Väristä ja lämpötilasta päätellen kuhmu on syntynyt 22 minuuttia sitten. Huuko iskettiin tainoksiin tasan kello 11. Knatterton heittää 100-kiloisen miehen olalleen kevyesti kuin tyhjän säkin, mutta silloin nilkkuhuuko herää ja tarttuu Knattertonin nilkkoihin. Koukku leukaan lähettää Niken Untenmaille. Kauan ei Nikke valta pysyä Untenmailla, mutta nilkkuhuuko ja Molly ovat jo ehtineet ottaa jalat alleen. Silloin saapuu poliisi, ystävänä ja auttajana. Nikelle näytetään värikuvaa ja kysytään, onko mies tuttu. Kuuno Klunkerin jalokiviliikkeen ikkuna oli rikottu 4 tunti sitten ja automaattikamera oli näpännyt kuvan murtomiehestä. Kuva esittää aivan selvästi nilkkuhuukoa. Johtopäätös. Nilkkuhuuko ei ole syyllinen. Monet varmaan väittävät, että nilkkuhuukon oli pakko olla syyllinen, mutta Nikke näki, että huukon pään takaa pistivät esiin harmaan huopahatun reunat. Ja vyötäisillä on 2 kankaan palaa, jotka eivät kuulu huukon takkiin. Samoin näkyy pala vierasta kämmen selkää, jossa on maksaläiskä. Siitä päätellen käsi on jalokivijupen. Johtopäätös. Jalokivijuppe löysi nilkkuhuukon kello 11.02 kadulta tajuttomaksi iskettynä. Hän retuutti huukon jalokiviliikkeeseen, pani hänelle aurinkolasit päähän ja piti häntä edessään hävätäkseen kameraa. Teon jälkeen hän raahasi huukon takaisin kadulle, josta löysin hänet kello 11.22. Sattuma on harvoin onnekas, mutta tällä kertaa se on. Aivan sattumalta jalokivijuppe ajaa ohi. Johtopäätös. Tuo on Molly Mollin takaraivo. Napakalla sotilaallisella kantapäät yhteen lyönnillä Nikke vapauttaa kengänkorkoihin kätketyt pienoislaskeutumistelineet. Silloin jalokivijuppe huomaa peruutuspeilissä Knattertonin lakin yläreunan. Nappia painamalla hän irroittaa tavaratilan kahvan. Samalla hän vetää vivusta, joka panee toimimaan viemärinkannen kohottimen. Sen hän on keksinyt ihan itse. Jokainen muu luopuisi jo takaa-ajosta, mutta Nikkepä ei. Hän putoaa kaupungin viemärintarkastajien virka-ajoneuvoon. Varmalla vaistolla hän ohjaa kohti alibibaaria, joka on alamaailman kohtauspaikka ja jupen kantapaikka. Kun Nikke astuu baariin, kaikki vieraat kalpenevat. Molly Moll punastuu. Virginia Peng, alibibaarin emäntä, kohtaa Niken tuiman katseen ripsenkään värähtämättä. Mutta herkässä selässään Nikke tuntee, että hänen takanaan juonitaan jotakin. Tämän näyttävän manööverin jälkeen poliisit saapuvat paikalle ja aikovat pidättää nilkkuhuukon jalokivivarkaana. Mutta Knatterton todistaa valokuvan avulla, että oikea syyllinen onkin jalokivijuppe. Mutta missä ovat varastetut jalokivet? Juppe oli sujauttanut ne lapsellisen hyväuskoisen Mollin käsilaukkuun.
Jälleen kerran mestari salapoliisi Nikke Knatterton on pelastunut viattoman joutumasta lainkouran puristettavaksi. Mutta kuka sitten vaanii viattomia ohikulkijoita perjantaisin kello 11? Knatterton palauttaa tapahtumat uudelleen mieleensä. Tässä makasi Molli Moll. Taju on mennyt ja kuhmu tullut. Tässä tutiluullasi Nilkku Huuko, ja näissä paikoissa oli kolkattu muitakin kulkijoita. Kello lähestyy 11. Nikke pitää päätänsä pystyssä ja toivoo, että joku iskisi. Hänen ei tarvitse pelätä, sillä hänellä on päässään valettakaraivo. Tässä näette kaavakuvana tämän iskun ja luodin kestävän päänsuojuksen. Katkoviiva osoittaa Niken oman päänmuodon. Siitä lakin takareunaan asti on vaahtomuovia ja kerros saksalaista jaloterästä. Huomaamme selvästi, miten Nikke terästää korvaansa. Kuuluu moottorin ääntä, joka tuntuu tutulta. Johtopäätös. Jalokivi Jupen erikoisauto. Mutta Nikke ei tiedä, että autoa ohjaa Virginia Peng, alibibaarin emäntä. Nainen painaa kojelaudassa olevaa nappia, joka laukaisee sisään rakennetun jalat alta tangon. Knatterton odottaa iskua valettakaraivoonsa, mutta toisin käy. Johtopäätös. Iskut tulivat tältä korkeudelta. Enempiä johtopäätöksiä Nikke ei ehdi tekemään, sillä Virginia painaa nappia, joka laukaisee ulos heittäjän. Nikke laskeutuu pehmeästi keskelle risteystä ja huomaa sivukadulla tajuttoman miehen. Johtopäätös. Entisen esimieheni eversti EVP Kuno von Knallin takaraivo. Herra eversti, näittekö mitään iskun jälkeen? Kyllä näin. 4-metrisen alastoman naisen. Johtopäätös. Aivovamma iskun jälkiseurauksena. Mitä Nikke nyt näkee? Saman, minkä eversti Kuno von Knall juuri väitti nähneensä. Johtopäätös. Tikkaat ovat lyömäase. Kuno von Knallin harmaa haiven, Mollin maalea hius ja vihreätä väriä. Tämä pultti piti tikkaiden yläpäätä kiinni kattotelineessä. Yksi pultti oli katkennut takaa oikealta. Kun tikasauto kääntyy vasemmalle, keskipakoisvoima sinkoaa tikkaat ulos. Törmätessään esteeseen tikkaat palautuvat entiseen asentoonsa. Nikke kiinnittää tikkaat narunpätkällä kattotelineeseen ja siihen päättyy tämä juttu, jossa ei rikosta oikeastaan tapahtunutkaan.